Niin, tere. Apostoli Olli Siin. No ei. Suomen missionäär Olli Siin ja meillä hakkaa siin just biblitunti. Tore, että olet kaasas. Ja meillä on kevät siis tullut pikkalle ja me olemme siis selle kevätällä yhdessä koossa tutvunut biblitekelästekä selle biblitunteiden seriaalille. Ja tänään meidän teema on apostoli Petrus. Me alustasimme aasta alkuisesta sieltä vanha testamentti alkuisesta ja olemme jopa tunnut sinne uuden testamentti puolelle. Ja kun olit kaasassa elmisellä korralla, niin tutvusimme sillalla apostoli Pauluseka. Ja tänään on siis korras apostoli Petrus. No kun apostoli Paulus oli se väkä tähtis ja märkättävä tekeläne selelle, kun tässä ristiusu levisi ympäri Vahemert ja Rooma imperiumi, siis ei-juutite hulkas, oli Petrus rohkein märkättävä selles, kun tässä ristiusu levisi alkuses just juutite hulkas. Ja siinä Juutea ja Jerusalemi lähetään. Kui Paulus oli rohkein pakannatte apostoli, niin Petrus oli rohkein siis juutite apostoli. Aikana se jaattuspole niin yhekyltne ja kuin me Bibli luemme, niin panemme tähelle, että se oli niin ainous laajaslastus. Ja todelliselt sekä Paulus että Petrus jutlustasit molemmille, juutitelle ja pakanattelle. Aika hiljemmat otsustas yhdessä kohdassa tohustata sitä evankeliumin levittämistä niin, että nat jakasvat ne ylesannet. Tessina jutlustustööt juutite hulkas ja tessina pakanatte hulkas. No, olemme tänään siis biibli äärellä, Jumalan sana äärellä ja Uuden testamentti evankeliumi raamatut, ne ytlevät meille Jeesuksen elust, aga ne ytlevät meille vaikka paljon Jeesuksen jyngrite elust ja Petrusen elustka. Ja Petrusen elu poimuttas lähetalt Jeesuksen eluka. Ja selle perästä me tänään luemme paljon biblist evankeliumi kohtasi, missä ytlevät meille nattukkisest, millinen mees Petrus oli ja mistä teki. Aika loomulikkut se koik poimup sellekä, millinen suhe Petruselle oli tämä meistri Jeesuseka. Ja kun me tutvumme Petruseka, mä luotan, että sieltä tousepsellisiä hingellisiä teemasit, missä on meille tuttavat, voi olla, että on meille tuttavat, voi tulevat tuttavaksi. Ja mä luotan, että siellä on paljon lukusit, millestä saamme paljon oppita. Aika ennen kuin me hakkamme biiblilukusi lukema, niin mä tahan nattukke kokkuta paar fakti Petrusesta. Ja nat on pantu kokku ympär biiblit ja voi olla, että sieltä on mitäkin nattukkekaa pärimusesta. Millinen mies oli siis apostoli Petrus? No, naku yltse, ikä biibli tekeläsekaa, niin jälleen sellel tekeläsellä on mittu nimi. Kun luet biibli, niin sinun pääks vaikka paljon nimeä sit mälettämään ja voi olla jopa raske. Ikä tekeläsen kohdalta tulee vähemmältä 2-3 nimi, missä pääks mälettämään. Ja Petrus se alkuperäinen nimi, missä vaikka mittukortseal biiblis on, niin on Simon. Kun siellä öeltäksi Simonista, niin yltiseltä se on just se apostoli Petrus. Siellä on kyllä yksi teinen Simonka. Ja ainoa hiljem Petrusesta tulee Kefas, missä on hebreakielinen nimi. Ja kun se Kefas tolkentetaanko se kreikkakielelle, missä oli sellainen ajalla sellainen yltinen kielenä kuin inglisen kielen on praikuisessa maailmassa, niin se kreikkakielinen tolkentus on se Petrus. Ja Petros, se tulee se eestikielinen variant Petrus. Voidaan, kun meillä Suomessa on Pietari. Kefas ja Petros nimetest me ytlemme rohkeamme
selles kohas, kui Jeesus annab Peetrusselle need nimet. Peetrus oli siis mees, ta oli kalamees, kes oli pärit Galilea suunnalt. Ja se Galilea oli rohkem seal Jerusalemi pohjapuolella, ei siin lähetällä, aga ei liika kaukelka. Ja Galilea oli se ala, kus Jeesus töötäs ja kus oli Nazareet, kus Jeesus elas yltiselti niin edäsi. Ja voi olla, että kun olet Biblia lukenut, niin sieltä voi tähelle panna, että ikäkort kun Jeesus on Jerusalemissa, niin tämä peaks alatti soitta sinne. Se alatti soitti. Ja siellä Galileas yksi sellainen keskeinen kohta oli se Genesaretin järve, kus Peetrus tööttäisi kalamehenä. Me ei täpseltä, missä oli Peetrus se synniaika, aga voimme arvata, että tämä ei ollut eritti nuorem kuin Jeesus. Voi olla, että Peetrus syntis umpes samaa aika kuin Jeesus. Voi olla, että oli nattukin nuorem, ehkä jopa vanhem, kestäjältäpä. Peetrusesta me teamme, että tämä oli apielus. Luukka evankeliumissa on sellainen luku, kuin Peetrus M saa haikeksi ja Jeesus parantaa tätä. Niin kuin tämä on M, niin loomullikku tämä on kanainen. Ja meillä Paulus ja Kiris öeltäksä, että tämä on nainen kaasassa. Ehkä nentällä oli lapsika, no sitä me ei tea. Aika se oleks ollut vaikka loomullikin. Ja kuin loppujen lopuksi Peetrus ei lähde sinne niin paljon sitä välimertä pöörämä, vaikka tämä oli Jerusalemissa, niin voi polettamalla oli siellä perhe. No, apostolitte tekutes öeltäkse, no, Peetrus vainlaset ytlevät, että Peetrus oli oppimattu ja lihtne. No, ne oli vainlaset, kesse ytles, aga siin pole mitäkin imelik. No, Peetrus amet oli kalamees. Tämä oli pistä oppinut tema isältä, kuitas saada kala, kuitas olla kalamees ja esiin mitäkin teisikooli ollut vajaa. Me mälettämme, että näiteks apostoli Paulus, tämä oli väga oppinut. Temällä oli ollut suuropettaja Gamalieli niin etäsi. Voi olla, että Peetrus oskas kirjoittaa nattukke, aga se poleks ollut minkä ime, kuita ei oleks oskannut. Ja sellellä ajalla oli väga tavallista, että yltiseltä ihmiset ei oskannut kirjoittaa. Oli erinevät ihmisiä, kes oskas kirjoittaa. Ja näitä kirjoittaisi teisillekaan. Bibliuurimuksessa on pantu tähelle, että Markuksen evankeliumi ytlep Jeesuksen luku väga paljon just Peetrusen vaatenurkasta. Ja väga tavallinen arvamus on, että se Markus, kes loppujen lopuksi kirjoittaisi Markuksen evankeliumi, niin ehkä tämä oli Peetrusen sellainen lähem töökaaslainen, ehkä jopa Peetrusen kirjoittaja, kuin tämä ei oleks oskanut itse kirjoittaa tätä ylös, missä tämä oli nähnyt ja niin edäsi. Voi olla hästi niin, että Markuksen evankelium on todelliselta rohkemmin kuin Peetrusen evankelium. No, siis hakkamme lukemaan Bibli-lukuisia ja tutvumaan rohkemmin Peetruseka, mistä oli juhtus. Aika ennen kuin avamme Bibli, niin on hea palvetta tätä. Pyhä kolmaisuus Jumala, onnista meitä tänä, kun hakkamme sinun sana lukemaan. Läkkittä pyhä vaimo, avaamaan meille, missä tahat meille tänään yöltä. Jeesusin nimessä palvettamme. Aamen. Selkeä. Meidän ensimmäinen kohta on Luukkaan evankeliumin päätykkistä 5. Kun sinulla on Bibli, niin voit nyt ottaa se, voi bibel.net, saat löydät ne tekstit ka. Siis Luukkaan evankeliumi ja päätyk 5. Aika syntis, kun Jeesus seisis Genesaretin järve ääres ja rahvas tema juurte tunkles Jumalan sana kuulema, että näki kaht paatti järve ääressä seisva.
aga kalurit olid neist välja läinud ja lopputasid vörkke. Astunut paatti, mis oli Siimona oma, palus Jeesus tätä nattukke maat rannasta elmalle souta. Ningta istus ja opettas rahvahulki paatista. Aga kuita lopettas koneilemisen ytlestä Siimonalle. Souva sykavalle kohalle ja laske oma vörkyt ette luomuse katseksi. Siimon vastasi tälle, opettaja, me olemme terve öö vaiva näinyt, eikä ole mitäkin saanut. Aka sinun sonaa pealle, lasenma vorkut vette. Ja kunnat olit sitä teinut, pyytsit nät niin suure hulka kalu, et nende vorkut repesit. Ja nät viipasit omaa kaaslastele teistest paatist ja ne tuleksit neil appi ja ne tulit. Ja nät täitsit molemmat paatit niin, et neet oli vajumassa. Aka kui Simon Petrus sitä näki, lankesta maha Jeesus polvete ette ja ytles, mine minun juurest ära issant, sest ma olen pattune mees. Sest hirm oli haarannut tätä ja kaikki, kes oli temaka, kala saaki pärast, mille nät oli pyytnut. Nanta samutti, olika Sepeteo se poikate, Jaakoppuse ja Johanneseka, kes olit Simona kaaslaset. Jeesus ytles Simonalle, ära karta, nyytsest peale peat sa pyytma inimesi. Ja kuinnat olit paatit kalvalle vetanut, jätsit nät koik maha ja järknesit talle. Siin siis Jeesus kutsup Simon Petruse järkimateta. Ja minun jaoks on sellainen väga mukav luku. Mulle meelti olla kalameeska kalastata. Me kohtumme siis siin Petruse, kes pole sellainen suursukunen mees, oppinut mees, vaan me kohtumme rahvamehe. Töölinen mees, kes töyttää plapi öö, että mä saaks tämä perelle toimetulekku. Ja Jeesus näyttää Petruselle tämä voima ja auktoriteetti sellel viisil, mille Petrus saap aru. Jeesusella on koik voima, näetteks anta Petruselle niin paljon kalaa kuin maailmassa on, voi mitäkin muut. Jeesus oleks voinut näyttää Petruselle imesit taevasta, mitäkin äketät. Aka Jeesus ytlep Petruselle sellist keelt, millest Petrust saap aru, millest kalamees saap aru. Ja se on väga merkittäv, millinen on Petrusen reaktioon. Jeesus näyttää Petruselle, kun leitä kalaa ja Petrus saap niin rohkem kalaa kuin tämä on ikka saanut. Ja Petrus tunnistaa, että Jeesus on issant. Ja se on väga merkittävä sille perästä, että se issant on sellainen nimitys, missä oli tähetetty Jumalalle. Ja Petrusen reaktioon pole se, että juhu, mä leitsin Jumala, nyt Jumala on siinä. Koska tämä oli niin, ei ollut. Petruselle tulee pattuteatvus. Ja tai jopa palupet Jeesus mineks ära tema juuresta. Aika miksi imes? Miksi Petrus tahap, että Jeesus mineks ära tema juuresta? No selleksi, että Petruselle oli se sama arusaaminen Jumalasta, missä on vanha testamentti opetus. Pattu ja pattune ihminen ei kanta pyhä Jumala ees. Pattu ja pyhä on vastukohat. Ja pattu jopa hävine pyhä ees, kui selle pole leppittust. Siis Petrusen esimerkin reaktioon, kuita saa paru, että siinä on issant Jeesus, Jumala. Tämä reaktio on jumalakarttus. Aika hiljen Petrus sai oppita tuntma armullisen Jumala. Pyhä Jumala, kes votta vastu pattuset ihmiset Jeesusessa, Jeesusen läpi, meidän välimiehen läpi. Ja voiko öeltää, että Jeesus tuli muutma Petrusen arusaamisen sellest, millinen Jumala on ja millinen Jumala hea tähe,
meitä kohta, pattusi inimisi kohta. Ja se lop on siinä minun jaoks väga äke. Petrus oli ollut meeskes kokunnes kalasit, aga sest etasi tema peaks tekemä seta inimesille. Kokkuta inimisi Jeesusen juurte ja taivariikissä. Ja siinä on siis se, kui Petrusen elu muuttus ja tahakkas järknemä Jeesusta. Tämä oli ollut kalamees, aga nyt temasta tuli kalameeskes kokunep inimesi. No Petrus siis hakkas järkimä Jeesusta. Ja on arvattu, että Jeesus tööttäs jutlustajana ja parantajana ja niin etäsi umpes 2-3 aasta aja, ennen kuin tämä löyti risti. Siis Petrus ja teiset Jeesus ja jüngrit, nat elas Jeesuseka ja jaluttas linnast linna kohast kohtatesse Jeesuseka umpes 2-3 aasta aja. Ja mä arvan, että paljon tutvus selle ajalle ja paljon juhtus selle ajalle. Paljon Jeesus opettas neille selle ajalle. Ja paljon sest on Biblissä kirjoittatu takaa. Muitakin on paljon sellistä, missä ei siellä ole. No me laamme nyt 2 erinomat juhtumista, kun Jeesus ja Petrus rääkivät selle ajalle, kun elas yhdessä koos teisten jüngriitika. Ja se on Matteuksen evankeliumi, päätykkistä 16, se ensimmäinen kohta. 16 ja salmista 13 etasi. Kun siis Jeesus tuli Filippuse Kaisarea alatel, kysistää oma jüngriteltä, kelle ytlevät inimeset, inimesen poja olevat. Aka nemat kostsit, monet ytlevät Ristiä Johannese, teiset aka Eelia, teiset aka Jeremia, voi yhe prohvetti teistä. Tämä kysis neiltä, aka teie, kelle teie ytlette minuun olevat? Simon Petrus kostis, sinä olet Messias, elava Jumala poika. Jeesus vastasi talle, sä olet onnis, Simon, Joona poika, sest seta ei ole sulle ilmoittanut liha ja veri, vaat minu isa, kes on taivas. Ja minä ytlen sulle, sinä olet Petrus, ja sellelle kaljulle mä ehittän oma kokutuse, ja pörkuvaraavat ei saa sellest voittu. Mä annan sulle taivariiki votmet, ja missä ikanes kinni seot maapeal, se on seottut ka maapeal, ja missä ikanes lahti päästät maapeal, se on lahti päästettut ka taivas. Siinä on väga tähtis biblikoht. Meidän peaks elata sisse sitä olukorta, että saamme aro. Koko Jeesuse eluaja ja vielä sen jälke ja jopa vielä praikoselki ajal on se suur kysymys meille. Kes Jeesus oli ja on? Ja Petrusen vastus sellelle oli, Jeesus on Messias, siis Kristus, tai Jumala poika. Ja siinä on väga paljon ytletty. Jumala antis Petruselle arusaamisen, kes Jeesus toesti oli. Ja siinä kohdassa Jeesus anna Petruselle selle tämä teisen nimi Petrus, missä on arameakieles, hebreakieles, mitä ne rääkivät sellellä ajalla, kefaa. Ja ne molemmat tähentävät kalju. Ja Jeesus ytlep, selle kaljulle mä ehittän oma kokutuse. No nattukke epäselkeksi jää se, että kas siinä Jeesus tähentäp sel kaljulle seta Petrusen isikku, voi seta tunnistust, missä Petrus antis. Eri kristillä silloin selle nattukke erinevät tulkintusi. Aka ikas juhus Petrusest ja tema tunnistusest, että Jeesus on Messias, Jumala poika, elävä Jumala poika. Se tulee tähtispohi kristilliselle kokutuselle ja kirikulle. Ja Jeesus annab kokutuselle ja kirikulle vaikka tähtisen yleisanne. Se, missä kirikku ja kokutuset tekevät,
se liittub pattute anteeksi antamisega. Ja Jeesuselle ja Jumalalle se pole ykskoik, millinen kirikku meillä siinä maan päällä on. Se, että meillä on kirikku, se, että meillä on kokutusi, se on osa Jumalan hyvät plaanit. Ja sen järki meidän ei peaks ainult otsita sitä isiklikku-usku, vaikka meidän kirikku parasta. Selles kohdassa Petrus näyttyy vaikka mojukkana ja tukevana persoonana. Vaikka luemme teisen juhtumisen. Markuksen evankelium ja päätyk 8. Markus 8 ja salmista 31 etasi. Ja Jeesus hakkas neitä opettamaan, että inimese poek pää paljon kannattamaan, niin hyljättämä vanemmatta ja ylenpreestritte ja kirjatuntijatte poolt ja tappettama, niin 3 päivä parast yleistousma. Ja ta rääkis sitä ysnä avalikult. Ja Petrus viista korvalle, niin hakkas tätä noomittama. Aka Jeesus pöörtus vaattas jyngritelle ja soitles Petrust. Takane vastupania, sest sai mötle Jumala, vaid inimese viisil. Ja Jeesus kutsus rahvahulka koos oman jyngrittekaa enese juurte ja ytles neille. Kui keikki tahab käyä minun järel, siista salakku oma minä ja votku oma rist ja järkneku mulle. Sest kes ikanes tahab päästä oma elu, kaottab selle. Ka kes ikanes kaottab oma elu minu ja evankeliumi pärast, päästab selle. Sest mis kasu on inimisel sellest, kuita voitaks terve maailma, aga teeks kahju oma hingelle. Sest mis oleks inimisel anda oma hinge lunna hinnaks? Ja kes ikanes häpeneb mind ja minu sonu selle abielurikkujatte ja pattuste sukupolve ees, seta häpeneb ka inimese poeg, kuita tuleb oma isa kirikkuses koos pyhate inklitega. Vade retro satana on se takainen vastupania latinakielis, kuin mä olen aru saanut, vai ei latina paljon oska. No, siinä on vaikka väkev koht, kun Jeesus ja Petrus suhtlevat. Kun Jeesus ytles inimisille ja jutlustas nendelle, ei ta ytlenyt ainult sellisi monusait asjusi ja asjusi, missä inimiset tahtis kuulla, pikemmini vastupiti. Ja se, mitä Jeesus siinä ytles, se oli liika paljon Petruselle. Ja se on vaikka arusaatava. Petrus ja mitmet teiset oli jättänyt näitä koko elu, koko eilmisen elu, ja alkanut järkimään nyt Jeesusta. Ja siis Jeesus hakkab ytlemään, että koik ei loppu hästi, niin hästi kuin mitmet oli soovinut. Jeesus ytles, just naku tämälle tuleeks juhtumaan. Nat tuleeks mörvama Jeesuse. Ja mä arvan, että Petrus vaikka armastasi Jeesusta. Ja lohmullikku tai tahtnut, että niin juhtus. No, elmisessä kirjakohdassa Jeesus oli ytlennyt, että se Petrus se tunnistus, että Jeesus on Jumala poeg ja Messias. Jeesus oli ytlennyt, että se oli Jumalasta. Aika nyt, kun Petrus ytlepet, että niin ei saa juhtuta. Jeesus nimettä Petrust jopa vastupanijaksi, saatanaksi. Ja ytlep, että se, missä Petrus siinä ytlep, se pole Jumalasta, vaan se on inimesestä. Ja meidänkin peaks alatti otsima seta, missä on Jumalasta, ei seta, missä on meistä inimesistä. Jeesuksen yleisanne koko ajan oli ollut se, että tema peaks kannattama ja tema peaks saama surma, sest, että meillä oleks elu. Se oli se Jeesuksen yleisanne ja Jumala heaplaan alkusest loppuni. Jeesus syntis maailmassa, että tema saaks surma. Kun niin poleks juhtunut, peaks meidän ainus reaktioon Jumala ees olla just se, missä Petrus se alkuperäinen reaktio oli.
karttus, hirme. Sest ilman Jeesuksen surma meillä poleks loottust, meillä poleks rahu, me oleksimme surmaomat. Aika Jeesus, meidän heakarjane, ta kandistema ylessanne loppuni. Tema ei antanut kellekin sitä takistata. Jeesus leppittäs meidät Jumalaka, että meil temas, niin kuin Petruselka, oleks rahu Jumalaka. Ta löyti risti selleksi, että meillä oleks rahu Jumalaka. No lähme etäsi. Luemme Markuksen evankeliumi päätyksestä 14, missä juhtus yksi kort Petruselle. Siis Markus 14 ja salmista 66 etäsi. Ja kun Petrus oli alouves, tuli yksi ylenpreestritte teeni ja tytruk, ja nähes Petrus ennast soojentamas, ytles tema otsa vaattates. Kas sinä olit selle natsareetlaseen Jeesus eka? Aka tema saalakas, ma ei moista eka saa aru, mitä sä konelet. Ja ta läks sealt väliä eesöve. Ja nähes teta seal hakkas sama teeni ja tytryk jälle ytlema juure seisjotele. Et se on yks nende seast. Aga Petrus salkas taas ja ysno varsti ytles yks juure seisja taas Petruselle. Toesti sinä olet nende seast. Sinäkin olet juu galilealane. Tema hakkas aga sajattama ja vanduma. Ma ei tunne seta inimest, kelle te rääkitte. Ja kohe lajullis kuk teist korta. Ja Petruselle tuli mieltä lause, missä Jeesus oli talle yönnyt. Ennen kuin kuk kaksi korta laulop, salkap sinä mu kolm korta. Ja ta puhkes nutma. Mä arvan, että se biblikohta oli nentelle esimestelle juutikristlastelle vaka hirmu kort. Voimme mötletä sitä. Petrus oli nende kokutuse yksi suurin juht, ja tema salkas Jeesuse, nende isäntä. Aga miksi se oli niin hirmusta kohta? Mä luen yhden teisen biblikohan, Luukkaan evankeliumi, päätykki 12 ja salmista 8. Siinä Jeesus opettab. Aga mä ytlen teille ika yht. Kes min tunnistab inimeste ees, teta tunnistab ka inimese poika Jumala inklitte ees. Aga se, kes minu ära salkab inimeste ees, salattakse ära Jumala inklitte ees. Jeesuksen opetus oli ollut, että tema salkaminen on väga tosine teku. Ja se voi jopa juhtita selle, että se Jumala salkap meidät. Ja se on se kaikki halvin asia, missä ihmisille voi juhtuta. Et Jumala, kes tahab armastata meitä ja tahab ottaa meidät vastu, tema ei tekeks niin, vaan ta salkaks meidät. Ja Petruselle oleks juhtunut väga halvasti ilman Jumala armo. Tema toivasti oli kun meillä kaikilla on, temalla oli suur vaja Jumala anteeksiantamiselle ja armulle. No kas Jeesus hylkäs Petruse selle raskepattun jälkeen? Me luemme yhden teisen kohan, Johannesen evankeliumi loppust, päätyki 21 ja salmist 15. Siin Jeesus on siis ylösnousnut. Kuinat nyt oli einet votnut, ytles Jeesus Simon Petruselle. Simon, Johannese poek, kas sä armastat min rohkem kuin neet? Petrus ytles talle, jah, issant, sinä teat, et sä olet mulle armas. Jeesus ytles talle, söötä mu tallesit. Tema ytles talle vielä teist korta, Simon Johannese poek,
Kas sa armastat mind? Ta vastas tälle, jah issänt, sinä teat, et sä olet mulle armas. Jeesus ytlis tälle, hoie mun lampait kui karjane. Tema ytlis tälle kolmantat korta, Simon Johannesepoik, kas mä olen sulle armas? Petrus jäi kurvaks, et Jeesus kysis temal kolmantat korta, kas mä olen sulle armas? Ja ta ytlis temalle, issänt, sinä teat kõik, sinä teat, et sä olet mulle armas. Jeesus ytlis tälle, syötä mun lampait. Toesti, toesti, mä ytlen sulle. Kun sä olit noor, vöttäsit sä ent ise, niin läksit, kuhu sä tahtsit. Aga kun sä vanaks saat, siis sä siruttat omaa käet väliä, ja keeki teine, vöttäpsint, niin piipsint, kuhu sä ei taha. Aga seta, ta ytlis vihjates, missuku se surmaka, Petrus piti Jumala taustama. Aga kun Jeesus seta oli öelnyt, ytlestä talle, järkne mulle. Se juhtu siis, kun Jeesus oli surnut ja ylestoustut. Ja Petrus kohta ylestousne Jeesuse. Ja kun Petrus salkas Jeesuse kolm korta, kysis Jeesus nyt Petruselt kolm korta, kasta armasta pentä. Ja kolm korta Jeesus annab Petruselle ylesande. Söötä, hoija minun lampait. Siis Petrus se peaks olemaan Jeesus kirikku karjane, opettaja, preestri, kes hoijab kokutust ja söötab neid sellele, mis Jeesus oli opettanut ja mis pyhä kiri meille opettab. Vai Petrus oli langennut väga halvasti. Jeesus teatis kyllä, et ta kahetseb. Jeesus usaltas Petrusesse. Ja Jeesus antis tälle väga tähtisen osa Jumala heas plaanis. Olla kokutuse karjane ja olla kirikkuopettaja Jerusalemis. No, läpi evankeliumite ja apostolitte tekuteska me näemme selle, että Jeesusen jüngrite hulkas Petrus on sellainen niin yöelty esimene. Ja kun siellä on nimekirjasi apostolittest, niin ikka se Petrus on siellä esimestänä. Ja kun me luemme evankeliumi, niin näemme sieltä, että mittu korta Petrus naku ytlep koikkite jüngrite puolest. No, kun yksi Jeesusen apostolittest pettap tema, ja se siis Juutas saab surma, on Petrus se, kes tekee alustus selleksi, että peaks valima uusi apostoli. Kirjist kalatlastele apostoli Paulus kirjoittab Jaakobus ja Keefas ja Johannes, ketä peetakse sampaiksi. Ja ilmiselt se tähentäb seda, että Keefas, ehkä siis Petrus, oli apostoli Johannese ja Jeesusen venna Jaakobuse, vaikka tähtisessä osas Jerusalemin kokoutuses ja kui Jeesusen taivaan astumisen jälkeen. No, Jerusalemma kokutus ja yltiselt kristillik kirik voi öeltä, että se sai alkuse kuin nelipyhäl inimisille annettaksi pyhä vaimo. Ja mä loan meille yhden kohan, miss juhtus kuin Petrus pyhä vaimo täis piti pikka jutluse Jumala heatest plaanitest. Ja loen, miss juhtus sen järki. Apostolitte teot päätyk 2. Ja salmist 37. Seta kuultes loikkas neid neille sydämessä ja nat ytlesit Petruselle ja teistelle apostolittele. Mitä me peamme tekemään mehet vennät? Aka Petrus ytles neille, parantake meelt ja ika yks teist lasku ennast ristita Jeesuse Kristusen nimessä oma pattute anteeksi antamiseksi, niin siis te saatte pyhä vaimu anne. Sest se taattus
on antanut teille ja teille lastele, niin kaikkitelle, kes on eemal, ketä ikanes Jumal meidän issant, enese juurte kutsup. Vielä paljute muutenkin sanateka veenis Petrus neit ja manitses. Laske ent päästä sellist söketast sukupolvest, kes nyt tema sonaa vastuvotsit, ne ristitti, niin siellä päivän lisätti nente hulka umpes 3000 ihmistä. Siis kun tulee nelipyhä ja annettakse pyhä vaimu, niin Petrus on kasellisessa pääosassa siellä, kuin kristillik usku läheks tukevalt etasi Jerusalemista kaikessa maailmassa. Ja no, lopputen loppuksi me ajalous näemme, kuin risti sun valluttaisi maailma. No kiitlästi siellä oli teisi Jeesuse jyngrisika, kes jutlustas. Aka siinä apostolitte teos meille kirjoittatakse, että se oli just Petrus, kes sielki juhtis neit. No, Pauluse kirjatest me saamme väga huvittava kuju alkukirikku elust. Ja vai Paulus, kellest me rohkeamme elmisellä biblitunnilla ytlesimme, tai hiljem töyttäs mujal, niin tämä kohtus kyllä apostoli Petruseka par korta. Ja mä loen meille yhden kohan, kus Paulus kirjoittaa, missä juhtus kuita yhden korra kohtus Petruseka. Siis Paulus kohtus Petruseka. Ja se on kiris Kalat lastele. Peatykkis 2. Kas mä leidän se? Siin. Paulus kirja Kalat lastele ja peatyk 2. Ja salmist 11. Paulus kirjoittaa siis. Aka kui Keefas, siis Petrus, tuli Antiokiasse. Siis mä astusin tema silmaa ees talle vastu, kunna tätä oli tarvis hukkamoistma. Sest ennen kuin monet olit Jaakobusen juuresta tunnut, söitä koos pakanatteka. Aka kuin ne tulit, siista tompus eemale ja eraltus. Karttes ympärilöikättuit. Koos temaako hakkasit, silmakirjatsema teistkin juutit, niin et nende silmakirjatseminen tompas kaasa ka Barnabasse. Kuin mä näkin, et nat ei käynyt otseteet evankeliumi työjärki, siis mä ytlesin Keefaselle kaikki te ees, kuin sinä, kessä olet juut, elät pakanatte, aka mitte juutikompel, kuita sä siis synnit pakanait juutikompeit pitämä. Me ei olemme synnilt juutit, eikä ole pattuset pakanatte seast. Aga teates, et inimene ei saa oikeiksi seatus ja tekute kautta, vaan te ainut usu läpi Kristusessa Jeesusessa. Siis olemmeka meie uskunut Kristusessa Jeesusessa, et saata oikeiksi usust Kristusessa, mitte seatus ja tekute kautta. Sest seatus ja tekute kautta ei muisteta oikeiksi yhtäkin inimestä. No, missä Matte siinä on? No, alkukirikkus oli nattukin epäselkust, että missä uue ristiusu suhe oleks juutluseka. Ja yltiselt sellel ajal ja ennen ristiusu ja jopa praakuselkin ajal, yltiselt juutit ei suhtlenut vapaasti, niin yöltytte pakanatteka, siis ei juutiteka. Ja näettekö siinä kirjoittetaanko se yhdessä syömisestä, niin se sellellä ajalla se yhdessä syöminen oli vielä sellainen yhdellisellinen suur yhentusemärki. No vai, apostolit oli saanut kokku ja Jumala märkite järki otsustanut, että ristiusu on täiesti avattu sekä juutitelle ja pakanattele. Ja että nat on nyt täiesti vennasi ja otesi. Oli siellä alkukirikkus velsellisiä juutikristlasi, kes ei talunut pakanait.
voit, kes tahtis, et pakanatte peaks neid juutite, mis on kombesi järgnema. Ja ilmselt nyt oli juhtunut niin, et Petrus vastuseta apostolitte otsustust oli luovuttanut nende jaoks, kes ei pakanait talunut. Ja Petrus oli hakkanut olemaan rohkemmin kuin neet, että ei tahnut enää suhtleta pakanattekaan. Ja Paulus siinä noomittab vaikka raskesti Petrust. Ja aika loppujen lopuksi, kun vaattamme Biblin, niin näyttääkö niin, että Petrus kahetses sitä, mistä oli tehnyt. Ja tämä parantas mieltä. Ja loppujen lopuksi tämä antis austuse Pauluselle. No, Uudessa testamentissa on kaksi kiri, missä on nimettätty Petrusen järki. Ja Biblin uurijattelle on nattukin epäselkeä, että kas se oli just se apostoli Petrus, kes kirjoittas ne, mitmet on mötlevät, että ei voi olla, että tämä oppilaset voi keikin teinen kirjoittaa se. Aika mä luotan kyllä, että se sonum, missä siellä on, niin se tulee apostoli Pauluselta. Ja ne vapantus Petruselta. Ja Petrus ja kirjat, nämä on heat kirjat, missä on häit juhiseit kristillisten elulle. Ja mä tahan tuosta sieltä kaksi lyhikkistä kohta. Ensimmäisestä Petrusen kirjasta ja ensimmäinen kohta on sieltä päätykistä 2 alkuisesta. Panke siis maha koko kurys ja koko kavalus ja silmä kirjoittamisen, kadetsemisen ja mistahes keelepeksi. Naku äsjä syntynyt lapset ikatseke vaimullikku selket piima, että selle varalla kasvaksitte pääste poole, kui te olette tunta saanut, et issanton helte. Tulles tema, elava kivi juurte, kes kyl inimiste poolt on tunnistattut kolpettamaksi, matuks, ent Jumala silmis on valittut ja hinnallinen. Laskekaa entit, ehittata elävatte kivite vaimullikkuks kojaks, saake pyhaks, preesterkonnaks, mis toop vaimullikke ofreit, missä on Jumalalle mieleperäiset Jeesuse Kristuse kautta. Ja luen vielä sieltä päätykkistä 3 ja salmista 15. Vait pyhitseke issantat Kristust oma sytämes, olles alatti valmis kostma ika yhelle, kes teilt pärip aru loottu se kohta, misteis on. Kuit tehke seta tasatuseka, ja aupallikult, omate seat sydämetunnistust, et neet, kes laimavat teie heat käyttymist Kristuses, jääksit häpisse, just selles, millest nat teit halvustavat. Petruse kirit siis kutsuvat meitki kasvama meie usus. Ja olema kanket meie usus. Jopa niin, että voimme ytletä etasi sitä, että missä me usumme ja miksi me usumme ja niin etasi. Se on Petrusen kirjate 1 kutse. Kasvata usus. Olla täiskasvullik usus. Siis olemme vielä lopussa. Biibli ei otse ytle meille, että kuitenkin Petruselle juhtus. Kuitenkin Petrus sai surma-akaa. Siellä Johanneksen evankeliumissa oli kyllä se yksi Jeesuksen ennustus sestä, että Petrus tulee saamaan surma väkivaltaka. Ja pärimusen järki Jeesus löyti risti Rooma linnas keiser Neroajalla. Ja pärimus ytlepe, että Petrusen risti pöörätti pahupiti Petrusen entä tahesta. Sestä mötlesi, että tämä ei ole selle väärne, että mä löytäkse ristille täpselt samalla viisillä kuin tämä issant Jeesus. Ja pärimusen järki Petrusen hauva pealla ehittätti kirikku, missä tunnettaakse praegusel ajalla pyhä Petrusen kirikkuna. Ja se on siellä keskellä Vatikaani, keskellä Roomalinna. Vaikka suur kirikku, mä olen siellä yhden korra käynyt. No,
Inimisillä on ollut mötteet, että ei se oikeasti ole Petrus se hauvakohtaakaan. 1950 Petrus kirikku al teiti uurimusi. Ja kun sieltä alt uuritti, niin sieltä leitätti keisar Nero ajaa kalmistu. Ja sieltä leitätti hauta, mille pean luki kreikkakielessä. Siinä on Petrus. Ja mä arvan, että niin paljon kuin me voimme teata, niin sieltä oikeasti on se Petrus haut. No hei, lopuksi saamme kokku. Mitä Petrus eluluku meille ytlep? No minulle Petrus eluluku, se on vaikka julkustav luku. Se ytlep meille, ka sellest kuitas piipli ytlep meille tosilukusit. Kun me ötlemme sitä, että vaikka Petrusesta tuli hiljemmin kristlastel ja eritti katolikkuskirikkus, suur mees, väga merkittävä mees, niin Bibli ei kirjoittaa temasta näkuu sellisesta superkankelaisesta, kes ei ole sitten teinut. Vai Petrus oli mees, kes epäonnistus mittukort, aka ta tousis Jumala armus yles. Ja jatkas näitä Jumala yleisanteiden täyttämistä, mistä mä olin saanut. Vaat Petrusella oli nörkusi ja epäonnistumisi, raskeit pattusi. Valis Jumala, tema olema, tema kirikku, yksi tähtismies, kui kirikkuluku oli alkusessa. Et selle perästä mä näen Petrusen eluloos paljon setamis. Mä arvan, että kintlasti on meidän kaikki te kristlaste eluloos. Mä arvan, että me kaikki epäonnistumme, jopa tihti. Aika Jumala armust, me saamme jatkata etasi. Saamme parantata mieltä ja jatkata sitä elu, Jumala armus. Meilläkin on Jumala antanut yleisante via etasi sitä evankeliumin sana Jeesusesta, kes on surnut meidän kaikki te puolesta ja leppittänyt meidät Jumalakaan. Petrus levittää sitä sanomi, ja nyt me saamme levittää sitä sanomi. Petrus antistema koko elu selle yleisantelle. Ja tämä oli yksi tähtisosa sitä ketti, että mekin olemme saaneet nyt kuulta sanomi meidän isältästä. Hei, missä sinulle jäi kätte Petrus eluloosta? Kas tuli mitäkin kysymyksiä? Kui tahat, niin saat kommenteerita sinä video alla. Kysitä, ja kui kysit, niin mä vastan. Ja kui paljon mitäkin kysymyksiä, niin voit kommenteerita, että missä sinulle jäi kätte. Tahan vielä lopuksi onnistata meitä Jeesuksen nimessä. Issant onnistaku meitä ja hoitku meitä. Issant lasku oma palepaista meie pealle ja olku meille armullinen. Issant tosku oma pale meie yle ja antku meille rahu. Isä, Poja ja Pyhä Vaimun nimessä. Aamen. Näkemistä.